Kirjolohi. Seuraavana tässä esittelyvuorossa ja käsittelyvuorossa kirjolohitaimen ja lohi kulkee ihan käsi kädessä käsittelyn osalta. Kaikki on lohikaloja ja on samanmuotoisia. Ja tästä eteenpäin kun lähdetään, aina lohikalat on perattuja myös ennen kuin ne tulee myyntiin. Nyt kaikkein helpon tapa kun lähdetään ottamaan tästä vilettä irti. Otetaan ensimmäisenä taas nämä eväät täältä mahan puolelta pois, noin nätisti. Ei tule painiottelua sitten sen kalan kanssa siellä kotona. Käännetään ja lähdetään ottamaan sitä vilettä siitä irti. Eli kevyen liikkeen. Ja kirjolohi on yksi semmoinen helpommin viljoitavia kaloja. Erittäin pehmylihainen ja tarviiko veittejä kuljettelee tuossa selkärangan päällä. Ja eväät koitellaan aina saada jäämään tänne selkäruotoon, niin silloin meidän ei tarvita hyvää muotoa mennä rikkomaan eli ylimääräisillä viiloilla. Kylkiruotojen poisto kirjolohesta on erittäin yksinkertainen, kun viiään tuo veihti tuonne vähän pitemmälle ja tullaan ihan viiltämällä sillä tavalla, että tuo veihti nousee kylkiruodon päitten kohdalta ylös tuolta kalvon läpi. Ja sama tällä toisella puolella vileessä ihan viiltämällä tullaan nätisti ja laitetaan aina nuo halkaiset puolet sitten vastakkain, jos meillä on joudutaan varastoimaan, niin silloin se ei joudu liman kanssa kosketuksiin enää tuo kirjolohi. Katsotaan tuolla toisella lohella sitten vielä tuommoinen täysin nahattomaksi teko. Erittäin helppo siitäkin poistaa nahka. Ja samat periaatteet tehdään taas, että otetaan evät ensimmäisenä pois. Silloin meidän ei tarvitse höylätä koskaan tuota veihteä sitten tuota lautaa vastaan. Noin. Viilellään tuossa. Ja homma on tätä osin selvä. Rasvaevä kannattaa ennen nahoitusta sitten poistaa, muuten se voi olla, että se jääpi tuohon veite eteen kiinni. Ja nahoittaminen tapahtuu ihan, kun huomatkaa, niin tällä piikillä kiristetään tätä nahkaa koko ajan ja veitellä työnnetään. Ja lopputulos näkyy sitten tuossa. Erittäin vähän lihaa nahkassa ja kaikki, niin kuin Viljonin tarkoitus onkin. Ja kun tehdään tässä lauvan reunalla tämä nahoitushomma, niin me päästään tekemään aina se suoralla veitellä. Me ei tarvitse sitä taivuttaa. Kaikkein varmin tapa olla viemättä näitä lihoja täältä vileestä tänne nahkan mukana pois sitten tänne roskikseen. Tällä tavalla käsitellään kirjolohta. Kirjolohesta vielä sen verran, jos te sitten olette joskus laittamassa, kun joulukin lähestyy vielä tänä vuonna, niin raavikalaa, niin moni on kysynyt vaan sen raavikalan suolamäärää. Niin sanotaan nyt kerran tässä se, että kun levittelette suolaa reilusti tuohon, nostatte sen pystyyn, mikä siihen jääpi kiinni, se on sen raavisuolan kalan määrä. Raavikala ja suolakala eroavat vain siitä toisistaan, että toisessa maistuu suola ja toisessa kalaa. Tällä tavalla kirjolohtaa.